Molemmat kyytien päässä tulee lentämään teidän edessänne Suomen ilmavoimien ylpeys. Nyt liikkeellä Midnight Hawks. Tänä vuonna osastoa johtaa ensimmäistä vuotta kapteeni Olli Väätäinen, hänen vasemmalla siivellä lentää kapteeni Henri Vuoristo, oikealla siivellä on luutnantti Jonne Hovilainen ja korjattu numero 4 osaston johtajan alla lentää kapteeni Henrik Väret. Hyvä yleisö vasemmalta ilmavoimien ylpeys Midnight Hawks, ladies and gentlemen, the Midnight Hawks.